Salaisuudet. Terve, Jutta. Hei, minä haluan olla rauhassa. Ja muuten, minä en asu enää kadulla. Hei, hei. Hei, täällä on Jutta. Minä taidan tulla hulluksi. Mikä sinulla on hätänä? Siellä on 3 miestä työssä. Minä saan päänsärkyä jo pelkästä ajatuksesta. Minä kävin jo kysymässä, milloin remontti on valmis. Ja voitko kuvitella, mitä se mies sanoi? Se sanoi. Haista Minä aion kysyä, miksi hän oli minulle niin epäystävällinen. Älä nyt suutu, Jutta. Mutta etköhän sinä vähän liioittele? Sinä voisit tietysti käydä valittamassa sitä isännöitsijälle. Tai sitten sinä voisit tulla tänne. Keskusta. Tässä kortissa on kamala kauppa. Sinä olet Pekka. Niin olen. Jääkaappi on melkein tyhjä. Minäkin käyn vielä. Jääkaappi on melkein tyhjä. Miksi sinä olet jo Helsingissä? Koska jääkaappi on melkein tyhjä.